Heilu Rei ja heillä tunteet. Tervetuloa Pelikirjaa uuden jakson pariin. Meikäläinen on tullut takaisin Taimaan lämmöstä tänne Suomen loskapaska sään keskelle. Justiin tässä tänään eli Oulusta Helsinkiä saman tien sorvin ääreen. Meikäläinen on Mikael Maikkeli Vesala ja mulla tänään täällä tuttuun tyyli Joona Kemi. Miten Joona äijä maanantai on mennyt? Hyvin on maanantai mennyt, vähän duunissa käyty painaa ja sitä rattaa ei mitään kummempaa. Kyllä. Käydään tuttuun tyyliin NHL läpi itse. Viime viikolla pojat kävi enemmänkin noita trade deadlineissa tulleita tradeja läpi itse, eikä ottanut mitään kolmea joukkuetta, mitä olisivat seuranneet, koska Holopainen ei luonnollisesti ole enää tässä mukana ja meikäläinen ei Taimassa ole rehellisyyden nimissä kyllä NHL-jääkiekkoa paljon seurailu ja ollut 100% lomalla kaikesta oikeasta töistä ja näistä leikkitöistä ja sitä rattaa. Niin otetaan tälle viikolle nyt niinku uudet 3 joukkuetta, mitä me seurataan tällä viikolla nimenomaan ja sitten molemmat nostaa pari joukkuetta, mahdollisia joukkueita, jotka putoaa playareista, jotka on tällä hetkellä playoff-viivan yläpuolella ja sitten joukkueita, jotka mahdollisesti pääsee playareihin, jotka on tällä hetkellä playoff-viivan alapuolella, mutta mennään pidemmittä puheitta tämän viikon joukkueiden pariin. Ja ensimmäisenä meillä on käsittelyssä Tampa Bay Lightning. Tampa Baylla tällä kaudella 40 voittoa, 21 häviötä ja 4 jatkoaikahäviötä, 84 pistettä kasassa ja idässä sijalla 3. Meikäläisen ensimmäinen havainto kyllä Tampa Baysta pakko sanoa, että musta tuntuu, että tämä joukkue haluaa savua ihan kaikkien jengeen kanssa, että Panthersia vastaan nyt on ollut tässä parikin vuotta on useammat väännöt, Heikeli on vääntänyt Matthew Tkatsekin kanssa, musta tuntuu, että joka pelissä, ja nyt ehkä varsinkin jos toi Panthers ei tuosta tuonne playareihin pääsi, niin Tampa selvästi haistaa verejä. Tuossa viimeisimmässä ottelussa Sabresia vastaan, niin siellä tuli helvetisti maaleja ja jäähyjä vielä vähän enempi, niin en tiedä. Tampa Bay on tosissaan tänä vuonna. Mitä havaintoja äijällä on Tampa Baysta ja mitä me otetaan Tampa Baylta tälle viikolle? No ainakin tuo, mitä äijä sanoi tuossa, että Tampa haluaa vähän savua kaikkienkaan, niin liikaa eniten otettuja jäähyjä, niin se kertoo myös siitä, että siellä saattaa tulla mylly, jos toinenkin pelissä aina. Ja meikälle tämä Tampa on vähän tämmöinen, voisi sanoa, että Islanders-tyyppinen joukkue paremmalla valmennuksella ja höystettynä semmoisella paremmalla yksilötaidolla vielä. Siinä on meikä tommosia pikkuhavaintoja Tampasta. Joo, kyllä tuntuu, että Tampa Bayssa ollaan tehty niinku organisaationa asioita todellakin oikein, että siellä on se pari mestaruutta silloin koronavuosilta ja ei ole jouduttu tekemään mitään riipuille, että ehkä pieni riituuli, jos sitä voi siksi sanoa, mutta kuitenkin sama Korea siellä on ja sama valmentaja John Cooper, joka on tehnyt taikoja ja selvästi lietsoo Tampaa myöskin pelaamaan tuommoista fyysistä jääkiekkoa, että siellä on selkeästi Brandon Heikelillä lupa ottaa biiffiä, kenen kanssa haluaa, kunhan ei vaan mene yli ja välillä tuntuu, että on kyllä saattanut mennäkin vähän ylitte. Tällä viikolla Tampa pelaa 4 ottelua, kaikki niistä vieraskentällä. Ensin tiistaina Kraken, torstaina Canucks, lauantaina Oilers ja sitten vielä back-to-back sunnuntaina Flames. Eli Kanadaan lähtevät reissaamaan ja meikäläinen nosti tänne totta kai vähän Tampan vierastilastoja. Pisteprosentti 66,7, liiga siellä 2. Sitten jos katsotaan laukaisutilastoja, korsiprosentti liiga siellä 4. Tehdyt maalit per 60 minuuttia, 3,71, liiga siellä 1. Toi on aivan sairas lukema vieraskentälle. Ja päästetyt maalit liiga siellä 8, 2,72 maalia. Ja sitten jos katsotaan Vasilevskia pelkästään vieraskentällä tällä kaudella 91,2 torjuntaprosenttia, 2,24 GAA, niin se, että jos tämmöinen joukkue pystyy tekemään liigan eniten maaleja vieraskentällä, sit sulla on vielä se Vasilevski, joka enemmän tai vähemmän on vielä primissa ja on pelannut vahvan kauden, niin toi on kyllä todella vaarallinen kombo. Kyllä, ja Tampa täyttää kyllä ehdottomasti nuo, mitkä ainakin omissa papereissa on ne, mitä NHL-joukkueella pitää olla, että voi taistella playoffeissa sitä kapista, niin
hyvä ykkössentteri, hyvä luotettava ykköspakki ja pitää olla varmaan liigan top 5 maalivahti, niin Tampaltahan löytyy nämä kaikki ja siihen höystää vielä Kutserovilla ja kumppaneilla ja sitten tuossa mikä on Hedmanin yli nyt noussut ylivoimalla ja varsinkin minuuteissa Darren Raddys ja siellä takana löytyy vielä Hedmania ja muutenkin aika tommonen kookas pakisto Tampalla ja Tampasta mitä katsoo Tampan tilastoja, niin huokuu kyllä tommonen kurjalainen pelaaminen, että päästetään liigan 3. vähiten ykkössektorista laukauksia omiin ja liigan vähiten kiekon menetyksiä sekä nuo ylivoima ja alivoima molemmat tosi hyvällä tasolla. Ylivoima liiga siellä 13 ja AV siellä 9. Niin kyllä Tampasta huokuu tollainen niin kurjalainen pelaaminen ja se on ehkä osa myös sitä John Cooperin jääkiekkoa. Joo, ehdottomasti toi Tampan ylivoima on ollut useamman vuoden jo hyvä, että se pelkästään, että sulla on Kutserov, Pointti ja Hedman kolmikko siinä, niin on jo itsessään vaarallinen ja laitat Heikelin maali eteen tai Sireli, kuka sillä ikinä onkaan. Jani Gordon on tullut takaisin sieltä mestaruusvuoden joukkueesta. Ja toi pakisto, minkä kanssa oli paljon loukkaantumisia tuosta alkukaudesta aika pitkällekin kautta itse asiassa, niin nyt alkaa olla niinku sen näköinen, mitä se pitää. Kyllä Hedman on tullut takaisin. Muistaakseni McDonough oli pois, olikin Sernakkikin loukissa. Tosi ohuella siellä mentiin pidemmän aikaa, mutta nyt näyttää siltä, miltä pitääkin. Ja yllättävän hyvä joukkueen on saanut Tampa Bay kyllä pidettyä ilman, että on tarvinnut tehdä mitään rebuildia, että ollaan tosiaan tämän saman koreen ympärille pystytty rakentamaan näinkin vaarallinen koneisto ja varsinkin toi, että ollaan liigan toisiksi paras vierasjoukkue, niin ja sitten jos ne vielä saa sen niin kuin näyttää kotiedun playereihin ainakin jonkunnäköisen, niin hyvissä asemissa on Tampa Bay, mutta koitetaanhan malttaa vielä pysyä tässä viikossa, niin kuin sanoin, pelkkiä vieraspelejä, Kraken, Canucks, Oilers, Flames tällä viikolla 4 ottelua. Mitä näin Joona veikkaat, että Tampa Bay, minkä verran haalii pisteitä tältä viikolta? Kyllä tuo Tampa kovaa vieraspelaaminen, niin kyllä mä sanon, että sieltä haetaan 3 voittoa ja 6 pistettä. Meikällä on ihan sama veikkaus, 3 voittoa ja 6 pistettä. Oilersille saa hävitä, mutta kyllä toi Kraken, Canucks ja Flames pitäisi hoitaa. En tiedä, Krakenista on ihan varma, mutta kyllä Canucks ja Flames on tainnut heittää jo pyyhkeen kehään tämän kauden osalta, niin noi on pelejä, jotka pitäisi kerta kerrasta voittaa. Ja vaikka Tampalla nyt toi playeripaikka onkin silleen jo aika lailla varmistettuna, mutta ne on tosiaan ne kotietu, mikä tietysti kaikille joukkueille maistuisi, niin siinä on vielä panostamista. Tampa Baykin taistelee. Joo, mennään seuraavan joukkueen pariin pidemmittä puheitta. Otetaan käsittelyyn Ottawa Senators, joka on myös pelannut aika kurinalaista jääkiekkoa meikäläisen mielestä tällä kaudella. On todella suuresti ehkä muuttunut toi peli, jos katsotaan Senatorsia 2-3 vuotta sitten, että vaikka aika nuori joukkue onkin lähtökohtaisesti, niin ihan erinäköistä peliä pelaavat, mitä silloin kun Stutzle pelasi ruukien kauttaan toista kautta ja tälleen. Joo, Senatorsilla 34 voittoa, 23 häviötä, 9 jatkoaikahäviötä, 77 pinnaa kerätty ja idän sijalla 10. Mistä aloitetaan Joona Senatorsin kanssa? No, mikä Senatorissa ainakin tuossa pisti silmään, niin liigan toisiksi huonoin alivoima. Et se on ollut ainakin heikkoa, mutta kyllä mä oon yllättynyt tuosta Senatorsista, kuinka hyvää ne on pystynyt olemaan. Mutta se, mikä Senatorsilla kumminkin tuossa erikoistilanne pelaamisessa on, niin YV on siellä 9. Ja se, että Senators ottaa liigan 8. eniten jäähyjä, mutta niitä vastaan otetaan silti reilusti melkein 2 jäähyä per peli enemmän, mitä ne itse ottaa. Niin se on hyvä, että Senators kumminkin pystyy luomaan niitä jäähyjä vastustajille, ja varsinkin on siellä toki hyviä pelaajia, joita varmasti joutuu rikkoa Stutzlea ja muita Tatsakia ja varsinkin hyvää pakisto. Kyllä toi on ihan mielenkiintoinen toi Senators myös, jos ne tuonne playoffeihinkin pystyy itsensä kairaamaan tästä.
Joo, kyllä mä suuresti toivon, että Senatorsi pääsisi playereihin. Olen tästä joukkueesta tykännyt jo useamman vuoden siitä asti, kun tätä uutta Koreaa ollaan alettu rakentamaan tuosta Tutsle ja Katsakin ympärille. Ja jos katsotaan Senatorsin dataa, niin on oikeasti erittäin laadukasta. Ihan perusnumero nostetaan ensin pelkästään idästä. Maaliero plus 20, idän 5. paras, joka yllätti, että jos ollaan idässä niin kuin pisteissä vasta liigassa siellä 10, mutta kuitenkin maaliero on plus 20, joka on ihan ok tässä vaiheessa kautta. Mutta sitten jos katsotaan tilastoja koko liigasta, korsiprosentti liiga siellä 3, maaliodottama prosentti liiga siellä 3, ja sitten se kompastuskivi, minkä takia Senators ei ole tällä hetkellä playoff-viivan yläpuolella, maalivahdit. Jos katsotaan kaikkia maalivahteja tällä kaudella Senatorsista, torjuntaprosentti 87,20, liigan siellä 32. Ja sitten jos katsotaan, että minkä verran Senators on päästänyt maaleja yli odottaman, 28,88 päästettyä maalia yli odottaman, liigan siellä 32. Ja toisiksi huonoin lukema on Vegasilla tällä kaudella 18,54 päästettyä maalia yli odottaman. Tuossa on huonoimman ja toisiksi huonoimman joukkueen välillä yli 10 maalin ero. Toi on ihan sairasta, kuinka vitun paskoja Ullmark ja Meriläinen lähtökohtaisesti on ollut tällä kaudella. Ja Ullmark varsinkin isolla rahalla tuli tonne ja odotettiin paljon, mutta ei ole ollut kyllä niin kuin koko kauden mitassa sitä, mitä ollaan odotettu, mutta nyt onneksi viime aikoina on näyttänyt vähän paremmalta ja Senators on vielä mukana tuossa playoff-kilpailussa. Kyllä, ja Senatorsilla ehkä se, minkä takia ne on pysynyt tässä playoff-taistelussa mukana, on se, että ne päästään heti Tampan eellä liigan toisiksi vähiten päästettyjä laukauksia tuosta ykkössektorista, ja myös ne saa itse liiga 9 eniten laukauksia siitä ykkössektorista, mutta se ilmeisesti Ullmark oli siinä jossakin vaiheessa aika pitkän pätkänkin pois, että ilmeisesti silloinkin jo silloin varmaan nuo torjuntaprosentit myös, mutta ei ole kyllä toi Ullmark ollut mikään vakuuttua, mitä se oli Bostonissa silloin. Jos katsoo noita Ullmarkin statsia tällä kaudella, niin 85 torjuntaprosentti, niin ei ole 88,5, niin on toi kyllä on aika heikko kumminkin siellä, jos haluaa sinne liigan top 5, niin kyllä se pitää siellä yli 90 olla, ja itse asiassa Ullmarkilla on se uralla joka kausi ollut yli 91 torjuntaprosentti vähintään, ja nyt ekkaa kertaa on alle 90 ja aika rutkastikin alle 90, niin kyllä tuosta ainakin suunta ylöspäin, jos Ullmarkki alkaisi nyt lämpeen, niin kyllä toi Ottava voi olla vaarallinen jengi myös playoffeissa. Joo, jotain kohuhaa siellä oli Ullmarkin ja muidenkin pelaajien ympärillä ja en tiedä, onko se asia, mikä on voinut vaikuttaa, ei tietenkään saisi vaikuttaa, kun on ammattilaista kyse ja en mä tiedä muutenkin, kun oli pidemmän aikaa Bostonissa ja nyt sitten uuteen kaupunkiin ja uudet ihmiset, niin kuin maalivahtia tiedetään, on niin kuin lähtökohtaisesti herkempi pelaaja ja herkempi ehkä niin kuin muutoksille, mitä sitten kenttäpelaajat, koska tietysti on ihan erilainen vastuu. Niin toivotaan, että se on ollut vaan tosiaan siitä kiinni, että on ollut kestänyt totuutella Senatorsin pelityyliä uuteen kaupunkiin, mitä ikinä, ja nyt sitten alkaisi kiekko tarttumaan, että kuitenkin sen tason pelaaja, niin kuin tuossa luettelitkin tilastot, että pitäisi tarttua se kiekko paremmin, että ei ole mikään ensikertalainen ruukia, keneltä otetaan ihmeitä, vaan että se perusvarma suorittaminen pitäisi olla selkeästi korkeammalla tasolla, ja tämä joukkue luultavasti olisi playoff-viivan yläpuolella selkeästikin, jos Ullmark olisi pelannut sillä omalla tasollaan edes. Ja muutenkin, jos katsoo Senatorsin kokoonpanoa, niin mun mielestä tosi hyviä valintoja ollaan tehty. Tutsle tietysti ykkösen keskellä, sitten Kosens hankittiin silloin Sabresista jo, Norris meni toiseen suuntaan, mutta Kosens pysyy paremmin terveenä. Ja sitten sulla on Shane Pinto kolmosen keskellä ja Lars Ellerville nelosen keskellä. Ja ainakin olympialaisen Lars Ellerville oli meikäläisen silmään erittäin vahva pelaaja. Paljon hyviä laitureita. Claude Kiroksen ei tarvitse peluttaa keskellä tässä joukkueessa. Ja pakistossa sitten, kun sulla on
Thomas Chapotti, Jake Sanderson nyt on loukissa, mutta niin senkin pystyy jollain tavalla korvaamaan. Jordan Spence, paljon tullut katsottua kaveria Kingsin paijassa ja todella hyvä kiekollinen pakki. Vähän ehkä pieni kokoinen, niin jos ne playereihin mennään, niin on kysymysmerkki, että riittääkö kovuus, mutta toisaalta taas sitten, kun koko Senatorsin muu joukkue on isoja poikia täynnä, jotka pystyy pelata kovaa, niin se ei välttämättä niin paljon näy, jos sillä yksittäinen vähän pienempi kiekollinen pakki on. Joo. Taas mennään lähteä laukalle ja keskitytään kuitenkin vielä tähän viikkoon. Siellä on 3 ottelua Senatorsilla ensin keskiviikkona Capitalsi vieraissa, sitten torstaina Islandersi kotona ja vielä lauantaina Toronto Maple Leafs kotona. Eli 1 vierasottelu ja 2 kotiottelua, kaikki idän jengejä vastaan. Mitä mieltä Joona ollaan? Onko Senatorsin viikko? Kyllä mä laitan Senatorsille 2 voittoa ja 4 pistettä. 2 voittoa 4 pistettä on meikäläinenkin kirjannut tänne itselle, ja toi Maple Leafs nyt on selkeästi ehkä luovuttanut tämän kauan suhteen, varsinkin toi Matthews nyt loukkaantui, ja Radko Kudaksta tekisi meille kyllä pari sanaa sanoa, mutta mä koitan piätellä itseäni tällä kertaa. Ja toi Capitals ja Islanders, jotka vielä playoff-paikasta kilpailee ihan samalla tavalla kuin Senators, no on niitä niin sanottuja 4 pisteen pelejä, että noissa peleissä, kun kaikki tosiaan on idän joukkueita ja pelaa samoista wildcard-paikoista, niin ei haluta, että se peli menisi jatkoille, että sitten se vastustaja saisi sen 1 pisteen. Että vaikka voitetaan jatkoilla, niin se on hyvä, mutta se ei niin kuin välttämättä tässä kohtaa kautta, en sano, että ei riitä, mutta se ei ole toivottua, niin varmasti nuo Capitals ja Islanders-pelit varsinkin tuossa keskiviikko-torstai-aksilla tulee olemaan kovia ja vältetään tosiaan sitä tasuria kumpienkin joukkueiden puolesta varmasti ihan viimeiseen asti, mutta joo. 2 voittoa 4 pistettä kirjaa meikäläinenkin Senatorsille ja mä unohdin tältä vielä nostaa, heitetään tänne loppuun vielä, että Senators viimeiset 10 peliä, 16 pistettä, 3,6 maalia per peli tehty ja päästetty vaan 2,2 maalia per peli, niin jos toi 2,2 maalia vaan päästetään per peli, niin se on jo terve lukema ja noilla korsiprosenteilla ja maaliodottaman prosenteilla, mitä mainittiin, niin jos noin pyssyy ja päästetään noin vähän maaleja, että tosiaan saa se maalivahtipeli sinne, missä sen pitäisi olla tuolla Ulmarkilla, niin tietää hyviä asioita Senatorsille ja voi olla vaarallinen joukkue ja vielä nousta ihan kevyesti mun mielestä tuon playoff-ivan yläpuolelle. Kyllä, ja vähän vajaa 60% tällä hetkellä Senatorsin playoff odottamakin, niin sekin kieli siitä, että sinne ollaan menossa. Okei, toi on kyllä mielenkiintoinen, että vaikka ne on playoff-ivan alapuolella, niin silti noin korkea prosentti, mutta erittäin hyvä nosto sieltä. Otetaan vielä viimeisenä joukkueena, mitä aiotaan tällä viikolla seurata. Myöskin joukkue, mistä molemmat tykätään. Columbus Blue Jackets, 34 voittoa, 21 häviötä ja 11 jatkoaikahäviötä. 79 pinnaa kasasia idässä siellä 9, 2 pistettä tuossa Senatorsin eellä, eli samoista pisteistä pelaavat Ottavan kanssa. Mitä mieltä me ollaan Joona Columbus Blue Jacketsista? No Columbushan kauan jo näytti, että on jäämässä tonne viimeisille sijoille idässä, mutta sitten jonkunnäköisen suonenvedon ne tuossa, oliko joulu-tammikuun aikana sai ja on noussut kyllä hyvin tonne playoff ja 68,6% playoff odottama tällä hetkellä, niin se kuulostaa kyllä oikein hyvältä ja Columbuksesta erikoistilanne pelaaminen on ollut tosi heikkoa, YV vasta siellä 17 ja alivoima siellä 24. Ja sitten ei ole oikein ollut mitään kuumaa lapaa tai muutakaan, että laukaisuprosenttikin liiga siellä 24, 10,4%. Että Columbus on vähän niin kuin, että ei ole ollut missään tämmöisissä tilastoissa oikein mitään liigan kärkipäätä, mutta silti ne on pystynyt pelaamaan noin hyvin, niin kyllä se vähän kielii siitä, että Columbuskin on varmasti ihan vahvoilla oleva joukkue ja nyt varsinkin sen jälkeen, kun sieltä Kekäläinen sai silloin kenkää ja sinne vaihdettiin GM ja valmentajaa, niin Columbus on ollut kyllä pirteä jengi sen jälkeen.
Joo, ehkä sitä odotetaan hyökkääjiltä, että kuka on valmiina ottaa semmoisen niin kuin sankarin viitan tai ykkösnyrkin viitan kantaakseen. Onko se sitten Fantilli, Martsenko, Ken Johnson, Monahan, että siellä on niin kuin paljon taitoa, on useampi nuori jätkä, jolta löytyy sitä taitoa, jotka on kerennyt kasvaa tässä vuosien varrella. Et lähtökohtaisesti nuori joukko, mutta nyt kun mä katson tätä kokoonpanoa, niin näitä pelaajia, mitä tähän ympärille ollaan hommattua, niin ei edes ole semmoinen mun mielestä nuori joukkue, vaikka aika vauhikasta jääkiekkoa pelaavatkin, mutta joukkueen kapteeni Boone Jenner on tällä hetkellä merkattu 4 keskelle, että siitä ei ole montaa vuotta, kun Boone Jenner oli vielä tämän joukkueen ykkössentteri. Kyllä, ja kyllä mä tuosta Columbuksesta vähän ehkä puuttuu sellainen niin kuin ehkä se terävin kärki jopa. Toki siellä on tuo Jack Werenski kyllä tällä hetkellä ylivoimaisesti joukkueen se ykköstähti, vaikka ei olekaan hyökkääjä. Ja sitten mun mielestä oli aika täsmähankinta Columbukselta deadlineilla Vancouverista Conor Garlandi hankkia tuohon top 6 laitaan, niin kyllä tuo Columbuksen joukkue suht valmiilta näyttää. En usko, että playoffeissa on mitään suurempaa menestystä tulossa, mutta ehkä muutamien vuosien päästä, jos tuossa kaverit jatkaa kehittymistä. Samoilla linjoilla äijän kanssa, että vielä ei ole ehkä se Columbuksen aika. Yksi vielä posi, minkä haluan nostaa, niin kun otetaan tämän viikon veikkaukset, niin maalivahtipeli, jos on ollut Ottavalla kysymysmerkki tällä kaudella, niin se on ollut Columbuksella mun mielestä useamman vuoden jo, että Mers Likins on ollut todella ailahteleva maalivahti ja tällä kaudella 13 voittoa, torjuntaprosentti 89, 3,4 GAA. Ei ole sillä tasolla, mitä niin kuin playoff-joukkueen ykkösveskalla pitäisi olla, mutta onneksi ei tarvinnut ollakaan tällä kaudella Columbuksen ykkösveska, vaan sen rooli on ottanut Jet Greaves, tällä kaudella 21 voittoa, 91 torjuntaprosenttia, 2,64 GAA, selkeästi terveemmät tilastot, että tärkeää, että sieltä on löytynyt Merslikinsin takaa toinen maalivahti, joka on pystynyt selvästi pelaamaan paremmin. Jos Merslikins olisi ollut näillä tilastoilla joukkueen ykköspussari, niin Columbuksella ei olisi mitään mahdollisuuksia luultavasti mennä playereihin. Jep, ja Columbuksen pakistaa kun katsoo, ja tuo Jack Werenski tosiaan Columbuksen paras pistemies 59 peliin 68 pistettä ja 20 maalia puolustajana. Se on hyvää tilasto. Ja mitä katsoo Columbuksen puolustajia, niin Dante Fabro ainut, joka on miinuksella plus-miinus tilastoissa ja kaikki muut pakit. Toki tuolla on noita AHL-pakkeja, jotka on pelannut muutamia pelejä ja saattaa olla miinuksilla, mutta nuo isoimman pelimäärä olevia puolustajia, niin kaikki plussalla, niin se on hyvä merkki kans tuosta pakistosta. Tehän me nyt tarkistaa, että eikö Dean Evason ole Columbuksen valmentaja tällä kaudella? Kyllä, taitaa olla. Niin on varmasti tuonut hyviä asioita tuonut nimenomaan tuohon puolustuspeliin, että on myöskin sitten maalivahilla kivempi pelata joukkueen takana. Ja näin, mutta ketäs tällä onkaan Columbuksella tällä viikolla vastassa. 4 ottelua. Tiistaina Carolina, torstaina Rangers, lauantaina Kraken, sunnuntaina vielä Islanders. Siellä on 3 idän joukkuetta Columbuksella vastassa, eli suuria pelejä, varsinkin toi sunnuntain peli Islandersia vastaan on semmoinen kuuluisa 4 pisteen ottelu. Montako pistettä ja voittoa me kirjataan Columbukselle, Joona? Kyllä mä lähden 2 voitolla ja 5 pisteellä. 2 voittoa ja 4 pistettä on kirjannut meikäläinen tänne. Että Islandersin peli voi olla tosiaan vaikea vierais ja tuo Canesin peli vaikka onkin kotona, niin voi olla vaikea, mutta Rangers ja Kraken on semmoisia, että pitäisi pystyä voitot ehkä haalimaan noista kotikentällä, mutta ehdottomasti mielenkiintoinen joukkue ja todella viihyttävää jääkiekkoa on
pari viime kautta jo Columbus pelannut ja kaikki missä on näitä nuoria taitureita, niin tykkään kyllä seurata ja tää on kiva, että vaikka se Kekäläinen nyt sieltä saikin ne potkut, niin on selkeästi uusi GM tehnyt oikeita moveja. Mä tykkään noista hankinnoista, mitä tonne ollaan nuorukaisten ympärille hommattu ja toki sitten se Verenski sitten tällä kaudella ollut ihan NHL:n parhaita pakkeja, niin sitä on tietysti myöskin kiva katsoa. Ja se on pitää sanoa tuosta Columbuksesta vielä se, että siellä on Rick Bowness valmentajana tällä kaudella. Jaa. Milloin se Evans on saanut potkut? Onko se tämän vuoden puolella saanut potkut sitten? 13.1. on tainnut saada. Joo, ilmeisesti. No niin, hyvä korjaus vielä sitten. Jännä nähdä, että missä on Dean Evansin seuraava työpaikka, ellei se ole semmoista jo saanut. En jaksa alkaa sen kommin tutkimaan. Mennään seuraavien asioiden pariin suoraan. Siinä tosiaan 3 joukkuetta, mitä tälle viikolle otetaan seurantaa. Tampa Bay Lightning, Ottawa Senators, Columbus Blue Jackets, eli itäistä konferenssia seurataan kiivaasti. Ja sitten tosiaan sovittiin, että molemmat nostaa yhden putoajan, joka on tällä hetkellä playoff-viivan yläpuolella, mutta ei sinne pääse, ja sitten yhden nousijan, eli joka on playoff-viivan alapuolella, mutta kairaa paikkansa ja pääsee pelaamaan playoff-jääkiekkoa. Tällä kaudella meikäläinen otti itäisen konferenssin ja Joona otti läntisen konferenssin. Haluaako äijä aloittaa sieltä vaikka läntisen konferenssin putoajasta? Joo, kyllä mä tällä kertaa pudotan niin Utah Mammutti sieltä pois, että niillä on aika ainakin omaa silmää aika vaikea tuo loppuohjelma. Siellä on eka Dallasia, Vegasia vieraan ja sitten pelataan 2 Losia vastaan, 2 Edmontonia vastaan. Sitten on Carolinaa, Kreikkeniä, joka taistelee samoista pisteistä. Ja sitten on sillä vähän helpompaa Nashvillea, Calgarya ja St. Louisiakin, mutta St. Louisikin on nyt, vaikka ne ei ole playoffeihin menossa, niin on kyllä pelannut tosi hyvin viime aikoina. Taitaa olla jossakin voittoputkessakin ja Utahilla nyt viime viikon 4 peliä, niin kaikista häviöt. Niin en tiedä, onko siellä jonkunnäköistä kriisiä, mutta mun paperissa Utah jää ulos playoffeista tällä kaudella. Aika villi teikki. Meikäläinen on tykännyt tuosta Mammutista ja en olisi itse nostanut putoajaksi, mutta pakko kai se ostaa ja varsinkin toi viime viikon 4 häviötä on kyllä erittäin ruma lukema ja sillä on kuitenkin laadukas Kingsi myöskin, joka vähän hirvittää. Että Kings on ehdottomasti joukko, mikä pitäisi olla playoff-viivan yläpuolella, niin ihan mahdollinen nousia ainakin sieltä. Meikäläinen, jos siirrytään idän puolelle ja meikäläisen putoajan. Haluatko veikata ihan läpällä, että minkä meikä tänne sitten valitti? Vähän tuossa keskusteltiin ennen äänitystä, mutta mä en sulle sitä paljastanut. Kyllä mä veikkaan, että äijä on melkein Boston Bruinsin nostanut. En ottanut Boston Bruinsia, otin Detroit Red Wingsin ja vanha koulukaverini Elias, joka on suuri Detroit-fani, niin tuntuu pahalta Eliaksen puolesta, mutta mä en usko, että Detroit pystyy menemään playareihin, koska toi on niin tiukka toi itä. Niin kuin tuossa puhuttiinkin Kolumbuksesta ja Ottavasta, ne on ihan tuossa likeellä. Detroit on tällä hetkellä, pitää kiinni tuosta viimeistä wildcard-spotista 80 pisteellä. Ja perustelen tämän pelkästään siihen, että Larkin ja toi Andrew Copp on poissa vielä vajaa pari viikkoa. Ja tuolla on niin kapea toi sentteriosasto ja nuoret pakit sinne hommattiin se Justin Faulkki, mutta te kävittekin aika hyvin viime viikon jaksossa tuon Holopaisen kanssa sitä läpi, että ei ole ehkä mikään sateentekijä kuitenkaan, että Detroit-fanit ootti, että sinne tehdään paljon isompia hankintoja nyt deadlinella, mutta niitä ei tullut ja sitten totta kai vielä Larkin meni loukkaantumaan, niin nyt sitten Eiserman näyttääkin vähän hassulta, että siellä on todella ohut toi sentteriosasto ja tälleen näin, jos sä vertaat pelkästään tuota sentteriosastoa vaikka tuohon Columbuksen ja Senatorsin senttereihin, niin pahalta näyttää ja jos yhtään nyt saa momentumia
tästä nämä kanssakilpailijat ja Senators, Red Wingsikin 3 ottelun häviöputkessa, niin jos ei äkkiä saa käännettyä, niin vaikeeta tulee ja paljonko siitä nyt olikaan, oliko se 9 vuotta, milloin Detroit ollut viimeksi playereissa, en edes muista, mutta Detroit on valitettavasti meikän putoava ja anteeksi Elias. Joo, kyllä ei tuo välttämättä itsellekään tunnu hyvältä sen verran tuosta Detroitista kumminkin tykkään. Taisi kiva nähdä kyllä Detroit playoffeissa, mutta joo, kyllä ihan valideja pointteja. Kyllä, viimeiset 10 peliä vaan 8 pistettä ja tässä vaiheessa keväättä, niin tuo on erittäin huolestuttava tilasta. Kyllä. Mutta joo, otahan sieltä äijän sitten lännen nousia. Kuka sieltä nousee sitten Utah Mammutin tilalle? Kyllä meikän paperissa playoffeihin nousee San Jose Sharks. Okei, sytyin. Ja San Jose Sharksilla on suht helppo loppuohjelma. Pelataan Oilersia vastaan 2, Ducksia vastaan 2 ja sitten Nashvillea vastaan kanssa on tuossa pari peliä. Mutta kun mä katson sitten Sharksin viimeistä 5 peliä, missä nyt todennäköisesti ratkaistaan tuo playoff-paikka, ellei sitä ennen ole jo ratkennut, niin Sharksilla on Ducks, Canucks, Predators, Blackhawks ja Jets. Ja näistä joukkueista 4 on ainakin semmoisia, jotka alkaa varmaan tuossa vaiheessa olla jo luovuttanut tämän kauden suhteen, niin kyllä mä perustelen siihen, että noista peleistä pystyy hakemaan se varmaan 4, ellei jopa 5 voittoa, niin sillä Sharks pääsee kai raittensa playoffeihin ja Ducks-peliä ennen, mikä on, niin on Oilers kotona ja sitä Oilers-peliä ennen on 3 peliä, missä pelataan Blackhawks, Predators ja Maple Leafsia vastaan, niin tuossa voi olla tommonen ihan hyvä tommonen joku 8-9 peli voittoletkukin tuohon loppuun, että siinä on sen verran heikkoja nippuja vastassa. Erittäin hyvät perustelut ja mulle olisi ainakin riittänyt pelkästään nimi Macklin Celebrini, mutta hyvä, että sieltä löytyy vähän muitakin perusteluita kuin meidän ihana Macklin Celebrini. Kyllä ja pitää kyllä sanoa noista, mitä tuossa on muitakin pelejä, niin ainoat joukkueet, niin tommosia, joita olisi tuossa menossa niin todennäköisesti playoffeihin, niin ei ole kuin nuo 2 peliä Ducksia vastaan, 2 peliä Oilersia vastaan ja 1 peli Sabresia vastaan, niin siinä on ainoat pelit, jotka on joukkueita vastaan, jotka on menossa playoffeihin. Ja anteeksi, on tuolla 1 peli Blue Jacketsiakin vastaan, mutta se, että noista viimeistä vajasta 20 pelistä on semmoinen 6 peliä on tommosia playoff-joukkueita vastaan, niin kyllä musta se puoltaa Sharksia, vaikka Sharksilla onkin playoff-odottama tällä hetkellä vaan 39,1, mutta kyllä meikän papereissa on isompi, kun esim. Mammutilla on 85,7. Joo, mielenkiintoinen ja vaikka nyt ehkä siitä voi olla samaa mieltä, että tuolla rosterilla ei playereissa vielä mitään ihmeitä tehdä, jos sinne mennään. Kyllä. Mutta se, että Celebrini on enemmän tai vähemmän mahdollisesti kantanut tämän tai on kantamassa Sharksia sinne playoffeihin, niin on myöskin sitten niin kuin selkeä merkki organisaatiolle, että tonne pitää hommata kunnon rosteri ympärille ja paljon on nuorta talenttia myös tässä joukkueessa, että Will Smith on ollut hyvä, Willem Eklund on ollut tosi tehokas. Mutta jos verrataan Blackhawksiin, joka nyt deadlinella möi sieltä pelaajia, niin enemmän mun mielestä niin Connor Bedard on yksin ja Blackhawks niin näyttää, että ne on ihan täydessä tankkausmodessa, mutta se kuinka nopeasti Celebrini on nyt toisen kauden aikana jo pystynyt kääntämään tämän Sharksin joukkueeksi, mikä otetaan tosissaan tuolla lännessä, niin pakottaa mun mielestä organisaation miettimään ihan eri tavalla tuon Sharksin joukkueen rakentamisen, mitä Blackhawksissa ollaan nähty toistaiseksi. Kyllä, ehdottomasti. Varmasti siellä halutaan antaa tulitukea tälle nuorelle yksisarviselle.
Kyllä, ja kyllä tuo Will Smith on ainakin hyvä tulituki siihen, ja sitten mikä oli alkukauden loukkaantuneena, Michael Misaki on mun mielestä, onko jopa lähes piste per peli, nyt pelaa ekoja pelejä, NHL 28 peliä pelannut ja 16 pistettä, niin sieltäkin voi löytyä hyvää siihen kakkoslinjaa sentteri. Joo, ehkä se on enemmän sitten toi pakisto ja sitten haluttaisiin ottaa lihaa tuonne hyökkäys 12, mutta että pakkeja jos katsoo, niin jos mennään playoffeihin, niin se ykköskiekollinen pakki ei voi olla John Klimberg. Se on ihan fakta homma. Jep, mutta sinne nyt ei tällä kaudella mitään uusia hankintoja tietenkään pystytä saamaan, mutta että jos Sharks nyt menee playereihin, niin en ihmetteli sitten sinne joku kova pakki hommataan off-seasonille, ja mä toivon, että se ei todellakaan ole Morgan Rielly Toronto Maple Leafsistä. Jep, mun mielestä olisi ollut jo deadlinella hyvä hankinta Dougie Hamilton New Jerseystä niin tähän jengiin. Ja itse asiassa Sharksilla loppuu tällä kaudella kaikilta muilta pakeilta, paitsi Orlovilta ja nuorelta 19-vuotiaalta Sam Dickinsonilta sopimukset, mutta Dickinson pelaa nyt vielä tietenkin tuolla ruukien sopparin ekaa kautta, ja Orlovilla loppuu sitten ensi kauden jälkeen tuo sen sopimus, mutta kaikilta muilta pakeilta sopimus loppuu tähän kauteen. Dougie Hamilton oli hyvä nosto. 9 miljoonaa cap hitti 27-28 kauteen asti, eli tämän vuoden jälkeen vielä 2 kokonaista kautta. Vähän ollut terveyshuolia Hamiltonillakin uransa aikana, niin se on ehkä kysymysmerkki, että onko täydessä kunnossa, mutta täydessä kunnossa ollessaan on todella laadukas pakki ja tois kokemusta ja tois kiekollista taitoa ja tois oikeastaan kaikkia, että ihan ostan toi. Ja toi on mielenkiintoinen nyt, jos vähän Devilsiä raapastaan tässä samaan rahaa, että siellä on niin paljon niitä pakkiprospekteja, että Luke Hughes vielä varmasti parantaa tuosta. Sitten sulla on siellä Nemetsi ja toi Seamus Casey, vai treidattiinkohan Casey jonnekin muualle, en muista, mutta ihan sama, niin periaatteessa Devils pystyisi luopumaan tuosta Hamiltonista, varsinkin sitten kun Luke Hughesellekin pitää alkaa kunnon rahaa jossain kohtaa maksamaan. Mielestäni Luke Hughesin kanssa on tehty jo se jatkosopimus, oliko 9 miljoonaa, jos tässä tarkistaa vielä sen, että paljon se cap hitti, mutta mielestäni sen kanssa oli tehty tuo jatkosopimus. Joo, itse asiassa tällä kaudella potkassu jo voimaan tuo 9 miljoonaa cap hitti vuoteen 32. No niin, eli toi on sama soppari, minkä toi Hamilton on saanut, niin periaatteessa kyllä kävisi ihan järkeensä, että ne vähän niin kuin vaihtaa Hamiltonin Hughesiin, jos sinne halutaan sitten hyökkäykseen tai minne ikinä tehdä jotain parannuksia, mutta että hyvä nosto. Mä ihan ostan toi, että Hamilton voisi hyvin sopia tuonne Sharksin pakistoon. En nyt ulkoa muista, onko sillä mitään kovia pakkiprospekteja Sharksilla, mutta olisi kiva nähdä playareissa. Varmaan tuo Sam Dickinson ei kyllä niinku tule mieleen, että minkä tyylinen puolustaja on, mutta ainakin on NHL:ssä päässyt pelaamaan tällä kaudella jonkun verran. Niin kyllä. Se on, en tiedä sitten miten muuten, onko mitään pakkiprospekteja, ei tullut Sharksia tutkittua sen enempää. Yes. Meikäläinen vielä nostaa täältä viimeisenä mun idän nousijan, ja sitä nyt ei ole ehkä niin vaikea arvata. Tässä puhuttiin aika laajasti noista idän joukkueista, ja meikäläinen valitteisin, että on Senators. En tiedä, tarviiko perustella sen enempää, mitä tuossa jo höpöteltiin, että jos se maalivahtipeli nyt paranee ja siellä on sentteriosasto kunnossa toisin kuin Red Wingsille, ja yksi tilasto vielä, minkä tähän voisi nostaa. Senatorsilla on liigan 3. eniten taklauksia tällä kaudella, että se pelityli on tosiaan muuttunut paljon siitä, mitä se oli pari vuotta sitten, että heitetään nöyrimmin kiekkoa punaisen jälkeen päätyyn ja mennään 2 karvaamaan ja vie oikeasti taklaukset loppuun, ja se näkyy ihan kaikkien pelaamisessa Stützlestä lähtien, että siellä pelataan kovaa ja mennään tilanteisiin täysille ja luistellaan paljon, eikä niinku pelata hidasta jääkiekkoa, vaikka maaleja ihan hirveästi olekaan Senatorsin peleissä tullut. Kyllä, Senators olisi varmaan ihan kärkijoukkueita tässä konferenssissa, jos tuo maalivahtipeli olisi parempi, että
mitä siellä oli, oliko siellä paljon, oliko lähemmäs 30 maalia miinuksella tuo maalivahtien maali odottama juttu. Joo. Ja silti Senatorsilla, mitä se katsoo, niin plus 20 tuo tehtyjä maaleja 225 ja 205 päästettyä, niin 20 plussalla. Kyllä, ja kun toi pelityyli, mitä Senators nyt pelaa, niin mun mielestä sopii myös sinne playareihin. Että varsinkin kun sulla on se Brady katsakki siellä, että jos sä mietit kuinka hyvä toinen katsakki on Pantherissa ollut tässä viime vuosina playareissa, niin ei se Brady niin kuin kovin kaukana ole siellä ja on hyviä kiekollisia pakkeja. Sanders on pelannut isoja pelejä, ei pasko housua eikä myöskään ole mitään pikkupoikia, vaikka sillä nyt se Spence onkin, mistä mainitsinkin, mutta että mä uskon, että Senators saisi paljon enemmän tuhoa aikaan playareissa, mitä toi Detroit, minkä mä nyt on itse sieltä pudottamassa. Kyllä, ja kyllä Brady Katsekka on ainakin itselle näyttänyt sen noissa USAn paidassa olevissa peleissä, olympialaissa ja Four Nationsissa, että on kyllä kovissa peleissä kovaa ukko pelaamaan. Joo, ei mulla ei ainakaan olisi kovinkin vaan maalieessa puolustajana, jos ne Bradit olisi vähisemmän. Ja se on niin kuin myöskin, en voi ehkä käyttää termiä yksisarvinen Bradystä, mutta että kuitenkin, mitä se on, 190 senttiä ylikin pitkä ja painaa yli 100 kiloa ja sitten on kuitenkin tosi taitava pelaaja, niin semmosiakaan ei ihan liikaa tässä liigassa kuitenkaan ole. Jep, se on totta. Joo, meikäläinen pudottaa Detroitin ja nostan sinne Senatorsin ja jätkä pudotti Utah Mammutin ja nostit sitten Macklin Celebrinin tähdittämään San Jose Sharksin. Kyllä. Noin 15 peliä vähän reilu joukkueilla vielä aikaa taistella playoff-paikoista ennen kuin sitten kevään tosipelit alkaa, mitä tässä niin kuin enemmän tai vähempi aletaan kyllä jo oottamaan, että kyllä ne playoff-pelit on aina paljon mielenkiintoisempia. Ja nyt viime vuosina varsinkin niin NHL:n playerit on kyllä tarjonnut viihdettä ja musta tuntuu, että jenkkimediassakin nostetaan enemmän ja enemmän NHL:n playereita, että ne pystyy kilpailemaan NBAn kanssa katsojaluvuissa. Joo, ja nyt on kiva seurata, kun ei ole oikein vielä, no kärkijoukkoja tuolta on tietenkin selvillä, ketkä menee playoffeihin, mutta on kyllä molemmissa konferensseissa aika kovat kiimat tuossa playoff-viivan molemmilla puolilla. Jep, ja lännessä on vielä niinku selkeämmät ehkä noi kärkijoukkueet, että Jep. Totta kai Colorado on ollut koko liigan paras joukkue, mutta sielläkin nyt, jos sä mietit McKinnon, joka pelkästään someen perusteella, niin kuin sanoin, en ole pelejä kattonut, niin on meinannut vähän kiukutella ja tälleen, että ei sillä Coloradossa nyt ehkä mikään kriisi ole, mutta että vaikuttaa siltä, että jos siellä McKinnonin pään sisälle päästään ja sanotaan, että maalivahit ei ole ihan huipputasolla, plus se Coloradon YVH on ollut ihan paskaa tällä kaudella, niin semmoinen voitettavissa oleva joukkue kuitenkin, että sitten Starsilla ja Wildilla luulisi olevan jonkun näköinen mahdollisuus, ja sitten tietysti Edmontonissa kaksipäinen hirviö, niin kauan kuin sillä on Draisaitl ja McDavidin terveenä, niin voi tapahtua ihan mitä vaan, mutta että vaikka Colorado on ollut se liigan paras joukkue tällä kaudella, niin mä en kuitenkaan ajattele, että se on voittamaton joukkue tuolla lännessäkään. Kyllä, ja mitä tässä katso vähän noita lännen joukkueitakin, niin puhuttiin silloin ennen olympiataukoa, taisi olla Starsista, niin että on ollut vähän heikompaa peliä ja ei ole oikein saatu ehkä kaikkea irti sitä joukkueesta, mutta nyt viimeiset 10 peliä, niin 9 voittoa ja 1 jatkoaikatappio, niin Sarchikin on kyllä ilmoittautunut tuohon, että voi taistella jopa tuosta koko konferenssin voitosta, taisi olla, oliko 3 pisteen päässä Coloradosta, tsekataanpa tuo vielä oikein, niin joo, 3 pisteen ihan päässä. Oikeassa. Joo. Ja jos katsot ihan flashcoreista niin Dallas Starsin formia viimeisen 10 pelin aikana, viimeisen 20 pelin aikana, viimeisen 30 pelin aikana, niin Stars on kaikissa ollut liigan paras, että Kyllä. Tosiaan ehkä siellä ollaan, niin kuin sanoit, niin saatu enempi ja enempi näistä tähdistä sitä potentiaalia ulos. Ja sitten vielä silloin se Minnesota Wild Quinn Hughesin johtamana, niin
Kyllä on mielenkiintoinen. Me ei vielä puhuttu idästä. Nyt tekisi mieli niin alkaa. Mä sanon sen verran idästä vielä ennen kuin lopetetaan. Että jos idän ykkösjoukkue on tällä hetkellä Carolina Hurricanes, ja me tiedetään Carolina Hurricanesin esitykset viime vuosina tällä koreella playareissa, niin tuo ihan sekaisin, tuo on ihan auki tuo itä. Että mun mielestä vaikka Tampa Bay on kolmantena, niin silti Tampa Bay on, niin kuin, nyt jos mulla pitäisi veikata, että kuka menee idästä läpi Stanley Cupin finaaleihin, niin mä ottaisin kerrasta mieluummin tämän Tampa Bayn kuin Carolina Hurricanes. Ja mä en kyllä tuohon Carolinaan luota, mutta kyllä mä nostan tässä tämmöisenä jopa hotteikkinä, että kyllä Sabres menee ja voittaa koko itäisen konferenssin. Okei. Sabresilla tällä hetkellä viimeiset 10 ottelua 9 voittoa ja vaan 1 tappio ja on 3 pisteen päässä tuosta, toki 1 pelin enemmän pelaanneena tuosta Carolinasta, mutta kyllä toi Carolina siellä Brinda Moorkin kritisoi joukkueen GM:ää tuota deadlineista, sinne ei oikein saatu hankittua ketään. Niin kyllä mä sanoin, että Sabres tuosta voittaa tuon itäisen konferenssin ja sitä kautta pitkän tauon jälkeen pääsee playoffeihin. Siis olisi kyllä helvetin kovaa ja mietin nyt, minkä kiitoksen Kekäläinen saa. Toki Kekäläinen ei itse ole kentälle, ei voi suoranaisesti niin kuin joukkueen, itse asiassa voi, todellakin se voi joukkueen niin kuin henkeen kopissa vaikuttaa. Se on niin kuin tuonut ryhtiä tuonne selkeästi, joka näkyy ja se on hienoa, että se on näkynyt niin kuin näinkin räikeästi. Toki nyt on varmasti ollut hyvää varianssiakin mukana ja näin kun ollaan tuolla idässä kilpailemassa ihan tuosta ykköspaikasta, niin olisi hienoa nähdä, että Sabres pystyisi voittamaan tuon itäisen konferenssin ja siinä kohtaa nousisi kyllä koko jääkiekko kansalla hattu Jarmo Kekäläiselle. Kyllä ja tuolla idässä Senators ja Tampa on iso ero sinänsä sijoituksessa, mutta pisteissä vaan 7 pisteen ero tuolta Senatorsista tuohon 3. sijalle, niin kyllä toi on tosi tasainen ja Detroitista tuonne Tampaan 6 joukkuetta on tuossa 4 pisteen sisällä. Niin kyllä tuolla isoja pelejä on tulossa pojilla nyt seuraavien viikkojen aikana. Jep. Joo, tämä niinku tuntuu tällä hetkellä on niinku 2 liigaa, mitä seurata, ja tämä idän liiga tarjoaa meille todella paljon viihdettä tuleville viikoille, ja sitten vasta oikeasti alkaa ne tosipelit. Ja tässä niinku on aika paljon tosipelejä ennen niitä varsinaisia tosipelejä. Kyllä. Joo, mukava tulla taikuista takaisin ja katsella tätä NHL:n tilannetta tällä hetkellä, että liiga voi selvästikin hyvää ja sen näkyy pelkästään joku cap spaceit nousee YMS ja teetään ne jutut ehkä jollekin toiselle kerralle, mutta tämä on kiva nyt, että voidaan melkein joka viikko näistä playareista niin alkaa puhumaan enempiä ja sitten ollaan täydessä valmiusa, kun ne joskus oikeasti alkaa ja katsotaan sitten minkälaisia spekulaatioita meillä on niistä ja millä formaatilla niitä tehdään, mutta puoli tuntia me ajateltiin, että tulee tämä jakso kestämään ja tuossa vähän vitsailtiinkin äijän kanssa, että ei ottanut kertaakaan meillä alle 50 minuutin mennä jakso. Nyt on 48 minuuttia pyörinyt rulla, niin laitetaanko äkkiä säppi, että ei saa ensimmäistä kertaa alle 50 minuuttia. Joo, kyllä passaa meikälle hyvin, että eiköhän saa nyt höpisty tarpeeksi tälle kertaa. Ensi kerralla sitten vaikka 2 tunnin jaksoa, niin katsotaan, riittääkö meille juttuja joskus semmoiseen. Mutta ei mitään. Kiva, kun kuuntelitte. Laittakaa kommentteja, jos on jotain kommentoitavaa ja likeä, jos oli ihan paska jakso, niin saa laittaa dislikeä ja vihakommenttia meille TikTokiin tai minne vaan. Meikäläinen oli ja on jatkossakin Mikael Maikkeli Vesala ja nähdään ensi viikolla. Se on moro. Moro.